Oppitunti 1. Onnen löytäminen. Hei Anna, kun ajattelet tavoitteitasi, mitä haluat saavuttaa? Hei John, mietin, mikä tekee minut onnelliseksi ja kuinka saavuttaa se. Se on hieno lähestymistapa. Onnellisuus on niin tärkeä tavoite. Täysin. Haluan matkustaa enemmän ja kokea erilaisia kulttuureja. Matkustaminen voi olla niin rikastuttavaa. Onko sinulla jokin tietty paikka mielessä? Haluaisin vierailla Japanissa. Kulttuuri ja ruoka ovat kiehtovia. Japani kuulostaa uskomattomalta. Olen kuullut, että kirsikankukat ovat kauniita keväällä. Kyllä. Haluan nähdä heidät henkilökohtaisesti. Entä sinä? Haluan oppia uuden kielen. Se olisi hauska haaste. Se on upea maali. Mitä kieltä ajattelet? Harkitsen espanjaa. Se on laajalti puhuttu ja hyödyllinen. Hieno valinta. Lisäksi se avaa monia matkustusmahdollisuuksia. Täsmälleen. Haluan olla yhteydessä useampaan ihmiseen matkojeni aikana. Oppitunti 2. Suden lupaus. Aamulla Anna, luin tarinaa, jossa hän puhui suden antamasta lupauksesta. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä oli lupaus? Susi lupasi suojella kylää vastineeksi ruuasta. Mielenkiintoista. Luottivatko kyläläiset häneen? Aluksi he olivat skeptisiä, mutta lopulta suostuivat. On aina riskialtista luottaa suteen. Mitä tapahtui seuraavaksi? Susi piti lupauksensa, mutta kyläläisten oli oltava varovaisia. Ymmärrän miksi. Mitä he lupasivat sudelle vastineeksi? He lupasivat toimittaa hänelle lampaita joka kuukausi. Se on hankala sopimus. Se kuulostaa klassiselta tarinalta luottamuksesta. Täsmälleen. Se saa sinut ajattelemaan tasapainoa turvallisuuden ja riskin välillä. Oppitunti 3. Seikkailuviikko. Hei Anna, suunnittelen vain viikon matkaa ja haluan nähdä kaikki tärkeimmät nähtävyydet. Se kuulostaa jännittävältä. Mitkä paikat ovat listallasi? Haluan vierailla kuuluisassa museossa, kasvitieteellisessä puutarhassa ja kaupungin eläintarhassa. Hienoja valintoja. Oletko käynyt missään heistä aiemmin? Ei, tämä on ensimmäinen kertani. Odotan sitä todella innolla. Tulet rakastamaan museota. Heillä on upeita näyttelyitä. Olen kuullut sen. Entä kasvitieteelliset puutarhat? Ne ovat kauniita, varsinkin keväällä, kun kaikki kukat kukkivat. Se kuulostaa ihanalta. Otan ehdottomasti kamerani mukaan. Hyvä idea. Haluat vangita kaikki nämä värit. Täsmälleen. Ja olen myös innoissani eläintarhasta. Onko vinkkejä siihen? Saavu ajoissa katsomaan eläimiä, kun ne ovat aktiivisimpia. Kiitos vinkistä. En malta odottaa tätä seikkailua. Oppitunti 4. Tuoreet hedelmät. Hei Anna, sain juuri omenoita, banaaneja ja appelsiineja. Mukava. Ovatko ne tuoreita ja kypsiä? Kyllä, ne näyttävät täydellisiltä. En malta odottaa, että pääsen syömään niitä.
Tuoreet hedelmät on parasta. Syötkö paljon hedelmiä? Täysin. Yritän syödä vähintään 2 kappaletta päivässä. Se on hyvä tapa. Rakastan smoothieita banaanien ja marjojen kanssa. Smoothiet ovat herkullisia. Yleensä syön vain hedelmiä. Hedelmien välipala on myös hienoa. Mikä on suosikkisi? Mielestäni omenat ovat suosikkini. Ne ovat rapeita ja makeita. Rakastan appelsiineja niiden mehukkuudesta. Ne ovat niin virkistäviä. Appelsiinit kosteuttavat hyvin. Tykkäätkö kokata hedelmien kanssa? Kyllä. Lisään usein hedelmiä salaatteihin tai teen hedelmäsalsaa. Tuo kuulostaa herkulliselta. Minun pitäisi kokeilla sitä omenoideni kanssa. Oppitunti 5. Asunnon etsiminen. Huomenta Anna, oletko alkanut etsiä majoitusta matkaa varten? Ei vielä. Tutkin edelleen vaihtoehtoja. Onko sinulla ehdotuksia? Löysin netistä pari mukavaa hotellia, jotka ovat edullisia. Siitä on apua. Ovatko ne lähellä nähtävyyksiä? Kyllä, molemmat ovat kävelymatkan päässä tärkeimmistä kohteista. Täydellinen. Haluaisin yöpyä jossain kätevässä paikassa. On myös hienoja hostelleja, jos haluat sosiaalisen tunnelman. Hostellit voivat olla hauskoja. Tykkään tavata uusia ihmisiä matkoillani. Täsmälleen. Lisäksi heillä on usein keittiötilat ruoanlaittoa varten. Se on plussaa. Se säästää rahaa aterioissa. Oletko tarkistanut arvostelut? Kyllä, arvostelut ovat tärkeitä. Ne auttavat tekemään oikean valinnan. Oppitunti 6. Sananvapauden voima. Aamulla Anna, ajattelin vain, kuinka sananvapaus on itse elämä. Se on syvällinen lausunto. Mikä sai sinut ajattelemaan sitä? Kuulin puheen, jossa korostettiin ajatusten avoimen ilmaisemisen tärkeyttä. Se on niin totta. Sananvapaus antaa meille mahdollisuuden jakaa ajatuksemme ja olla yhteydessä muihin. Täsmälleen. Se on elintärkeää terveelle yhteiskunnalle. Ilman sitä menetämme äänemme. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka paljon sanamme voivat vaikuttaa muutokseen. Ehdottomasti. Koko pallopeli muuttuu, kun ihmiset tuntevat voivansa puhua. Kyllä. Mikä oli kuulemasi puheen pääkohta? Puhuja sanoi, että äänten hiljentäminen johtaa vain tietämättömyyteen ja pelkoon. Se on vahva viesti. On tärkeää rohkaista vuoropuhelua, ei sulkea sitä. Täysin. Tähän loppuu tämän päivän puheeni. Mitä mieltä olette? Oppitunti 7. Puolustustaito. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka puolustuslakimiehet tarvitsevat usein myötätuntoa asiakkaitaan kohtaan. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Miten he yleensä tekevät sen? He käyttävät usein emotionaalisia vetoomuksia yhteydenpitoon tuomariston kanssa. Tuossa on järkeä. Tunteet voivat muuttaa mielipiteitä merkittävästi. Täsmälleen. Tästä syystä puolustusasianajajat valitsevat todennäköisemmin oikeudenkäynnin syytesopimuksen sijaan. Oikein.
Oikeudenkäynti antaa heille mahdollisuuden esittää tapauksensa vakuuttavammin. He voivat kertoa asiakkaansa tarinan tavalla, joka resonoi ihmisten kanssa. Kyllä. Tarinankerronta on tehokas työkalu missä tahansa oikeuspuolustuksessa. Oletko koskaan nähnyt oikeussalissa draamaa, jossa tämä korostui? Olen nähnyt muutaman. He todella korostavat taistelua oikeuden puolesta. On kiehtovaa, kuinka strategialla on ratkaiseva rooli oikeudellisissa tuloksissa. Oppitunti 8. Saavutusten juhliminen. Hei Anna, mikä oli yksi suurimmista saavutuksistasi? Maratonin suorittaminen viime vuonna oli minulle valtava saavutus. Vau, se on vaikuttavaa. Miten valmistauduit siihen? Harjoittelin kuukausia ja lisäsin etäisyyttä vähitellen joka viikko. Se kuulostaa intensiiviseltä. Kohtasitko haasteita harjoittelun aikana? Ehdottomasti. Jotkut päivät olivat vaikeita, varsinkin kun olin väsynyt. Voin kuvitella. Mikä motivoi sinua jatkamaan? Muistutin itseäni maaliviivasta ja kuinka upealta se tuntuisi. Se on hieno ajattelutapa. Miltä sinusta tuntui, kun ylitit maaliviivan? Se oli uskomatonta. Tunsin sekoituksen uupumusta ja iloa. Lyön vetoa. Aiotteko juosta uuden maratonin tulevaisuudessa? Kyllä, haluan parantaa aikaani ja ehkä kokeilla toista kurssia. Kuulostaa upealta maalilta. Ihailen omistautumistasi. Oppitunti 9. Ulkoseikkailut. Huomenta Anna, ajattelin mennä melomaan järvelle tänä viikonloppuna. Se kuulostaa hauskalta. Valittavana on paljon paikkoja, eikö niin? Kyllä, löysin pari paikkaa, jotka vuokraavat kajakkeja ja joista on upeat näkymät. Täydellinen. Tehdään lista siitä, mitä meidän pitää tuoda. Hyvä idea. Pakkaamme mukaan runsaasti vettä ja välipaloja. Ehdottomasti. Äläkä unohda aurinkovoidetta ja hattuja, jotka suojaavat meitä auringolta. Oikein. Auringossa on helppo palaa vedessä. Mitä jos ottaisit kameran mukaan hetkien tallentamiseen? Hieno ehdotus. Haluamme muistaa kauniit maisemat. Kyllä. Olen innoissani tästä seikkailusta. Tästä tulee muistettava päivä. Minä myös. Viimeistetään suunnitelmamme myöhemmin tänään. Oppitunti 10. Tietokoneongelmien hallinta. Hei Anna, kannettavani ei toimi kunnolla. Voi ei. Mikä näyttää olevan ongelma? Se käy todella hitaasti ja välillä jäätyy. Se kuulostaa turhauttavalta. Ehkä meidän pitäisi harkita päivityksen hankkimista. Se voisi auttaa. Tarvitsenko mielestäsi lisää rammuistia? Kyllä, rammuistin lisääminen voi ehdottomasti parantaa nopeutta. Saatan myös tarvita uuden kovalevyn. Mitä mieltä olette? Solid State-asema olisi hieno päivitys. Ne ovat paljon nopeampia. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Mistä noita kannattaisi etsiä? Voit tarkistaa verkossa tai paikallisissa elektroniikkaliikkeissä. Teen sen. Toivottavasti se korjaa ongelmat.
Sen pitäisi. Ohjelmiston päivittäminen on myös tärkeää. Hyvä pointti. Varmistan, että kaikki on ajan tasalla. Oppitunti 11. Yörutiinit. Huomenta Anna, olen ymmärtänyt, että voin paremmin yöllä. Todella. Herään aamuisin virkeänä. Olen täysin samaa mieltä. Huomaan olevani tuottavampi myöhään päivällä. Se on mielenkiintoista. Mitä teet niinä tunteina? Työskentelen yleensä luovien projektien parissa tai luen. Nämä ovat mahtavia yöaktiviteetteja. Tykkään rentoutua elokuvan parissa. Elokuvat ovat täydellisiä rentoutumiseen. Mistä genreistä pidät? Rakastan komedioita. Ne nostavat aina mieltäni. Komediat ovat mahtavia. Minä kalistun thrillereihin jännityksen vuoksi. Thrillerit voivat olla intensiivisiä. Katsotko niitä yksin vai ystävien kanssa? Katson niitä mieluummin ystävien kanssa yhteisen jännityksen vuoksi. Oppitunti 12. Puhuminen oikeuden puolesta. Hei Anna, uskon, että on tärkeää ajaa julkista etua rohkeasti. Täysin. Suuremman oikeudenmukaisuuden ja myötätunnon puolesta puhuminen on elintärkeää yhteiskunnassamme. Oikein. Vaatii rohkeutta puolustaa sitä, mikä on oikein. Kuinka voimme rohkaista muita? Voimme aloittaa lisäämällä tietoisuutta tärkeistä asioista. Se on hieno idea. Sosiaalinen media voi olla tehokas työkalu viestien levittämiseen. Ehdottomasti. Sen avulla voimme tavoittaa laajemman yleisön nopeasti. Ja voimme vaatia vastuullisuutta johtajilta ja organisaatioilta. Kyllä, vastuullisuus on ratkaisevan tärkeää edistymisen kannalta. Miten voimme mielestäsi innostaa toimintaan? Henkilökohtaisten tarinoiden jakaminen voi motivoida muita liittymään asiaan. Olen samaa mieltä. Henkilökohtaiset yhteydet tekevät asioista enemmän suhteellisia. Työstetään projektia, joka korostaa paikallisen yhteisön haasteita. Oppitunti 13. Huonevarustelu. Huomenta Anna, oletko tarkistanut sen hotellin huonetilat? Kyllä, heillä on kaikki tarvittavat mukavuudet mukavaan oleskeluun. Se on hyvä kuulla. Millaisista mukavuuksista puhumme? He tarjoavat ilmaisen wifiän, kuntokeskuksen ja jopa uima-altaan. Vau, kuulostaa täydelliseltä. Uima-allas on loistava paikka rentoutua pitkän päivän jälkeen. Täsmälleen. Lisäksi kuntokeskus on kätevä liikkumiseen. Entä ruokailumahdollisuudet? Onko heillä ravintolaa? Kyllä, paikan päällä on ravintola, jossa on erilaisia ruokia. Se kuulostaa fantastiselta. On mukavaa, että lähellä on ruokapaikkoja. Varmasti. Se tekee kokonaiskokemuksesta nautittavamman. Varataan pian huone sinne. Vaikuttaa hienolta valinnalta. Oppitunti 14. Matka Japaniin. Hei Anna, kyllä, kävin Japanissa viime kuussa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä oli matkasi kohokohta? Kirsikankukat olivat henkeä salpaavia. En ole koskaan nähnyt mitään vastaavaa. Vau!
Se oli varmasti kaunis näky. Oletko käynyt temppeleissä? Kyllä, tutkin useita temppeleitä Kiotossa. Arkkitehtuuri oli kiehtovaa. Olen kuullut, että Kioton kulttuuri on rikas. Mitä muuta olet kokenut? Kokeilin perinteisiä japanilaisia teeseremonioita. Se oli niin rauhoittavaa ja tyylikästä. Se kuulostaa ihanalta. Oletko tutustunut paikalliseen keittiöön? Ehdottomasti. Nautin sushista ja ramenista paikallisista ravintoloista. Nam. Opitko japanilaisia lauseita ollessasi siellä? Poimin muutaman, kuten arigaton, kiitos. Se auttoi paikallisia. Se on hienoa. Kielen kautta on aina mukava olla yhteydessä. Varmasti. Se teki kokemuksesta vielä erikoisemman. Oppitunti 15, seuraa uutisia. Huomenta Anna, oletko kuullut tärkeitä uutisia eri puolilta maailmaa viime aikoina? Kyllä, luin merkittävistä kehityssuunnista globaalissa politiikassa. Se on mielenkiintoista. Mitä tapahtuu? Ilmastonmuutospolitiikasta on keskusteltu paljon. Oikein. Se on niin tärkeä kysymys. Entä uutisia eri puolilta kansakuntaa? Sosiaalisen oikeudenmukaisuuden uudistamista on puolustettu mielenosoituksissa. On innostavaa nähdä ihmisten yhdistävän muutosta. Entä paikallisuutiset? Kaupunkimme suunnittelee uutta puistoa edistämään yhteisön hyvinvointia. Se kuulostaa fantastiselta. Viheralueet ovat erittäin tärkeitä kaupungin osille. Täysin. On hienoa nähdä aloitteita, jotka hyödyttävät yhteisöä. Pysyminen ajan tasalla auttaa meitä ymmärtämään, mitä ympärillämme tapahtuu. Oppitunti 16, uusien tyylien tutkiminen. Hei Anna, en ole varma ylimitoista vaatteista, mutta annan heillekin mahdollisuuden. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Mikä saa sinut epäröimään? Olen aina suosinut istuvia tyylejä, mutta ylisuuri näyttää mukavalta. He ovat. Lisäksi ne voivat olla varsin trendikkäitä ja mukavia. Totta. Olen nähnyt joitain asuja, jotka näyttävät hyvältä ylimitoitettujen kappaleiden kanssa. Täsmälleen. Kyse on siitä, kuinka yhdistät ne muihin esineisiin. Onko sinulla suosituksia ylikokoisten vaatteiden muotoiluun? Voit käyttää niitä istuvien farkkujen tai vyön kanssa muodon luomiseksi. Kuulostaa fiksulta idealta. Minun täytyy kokeilla sitä. Ja älä unohda lisävarusteita. Ne voivat todella kohottaa ulkonäköä. Hieno vinkki. Selvittelen joitakin vaihtoehtoja tänä viikonloppuna. Oppitunti 17. Kulttuurimatkat. Huomenta Anna, oletko kuullut uusista tarjoamistamme matkoista? Ei, en ole. Millaisia retkiä ne ovat? Tarjoamme retkiä perinteisiin temppeleihin, museoihin ja paikallisiin taidegallerioihin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan kulttuurikohteisiin tutustumista. Minä myös. Jokaisella paikalla on oma ainutlaatuinen historiansa ja kauneutensa. Täysin. Ovatko kierrokset opastettuja? Kyllä, ne ovat. Oppaat kertovat kiehtovia tarinoita jokaisesta paikasta.
Se on hienoa. Se lisää niin paljon kokemusta. Lisäksi se on mahdollisuus tavata muita, jotka arvostavat taidetta ja kulttuuria. Haluaisin liittyä jollekin näistä matkoista. Milloin ne alkavat? Ne alkavat ensi kuussa, joten meidän pitäisi suunnitella, että mennään yhdessä. Oppitunti 18. Muotivalinnat. Hei Anna, olen viime aikoina ajatellut kokeilla erilaisia tyylejä. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä tyylejä harkitset? En ole vielä varma, se riippuu mieltymyksistäni. Haluaisin ehkä rentoa tai jotain muodollisempaa. Molemmat voivat olla mahtavia. Mikset kokeilisi molempia ja katso kumpi näyttää sinulle paremmalta? Hyvä idea. Tyylien sekoittaminen voi luoda ainutlaatuisen ilmeen. Täsmälleen. Asusteet voivat myös muuttaa asun tunnelmaa. Se on totta. Onko sinulla suosikkiasusteita? Rakastan statement-kaulakoruja, ne voivat todella kohottaa yksinkertaista asua. Täytyy etsiä joitain. Entä kengät? Myös kengillä voi olla suuri merkitys. Tennarit arkeen ja korkokengät juhlaan. Pidän sen äänestä. Kokeilen erilaisia yhdistelmiä. Oppitunti 19. Vanhemmuuden resurssit. Huomenta Anna, löysin netistä hyviä vanhemmuuteen liittyviä vinkkejä. Se on hienoa. Mistä löysit ne? Löysin ne vanhemmuuden verkkosivustolta, joka jakaa artikkeleita ja neuvoja. Se kuulostaa hyödylliseltä. Millaisia vinkkejä olet löytänyt? Ehdotuksia työn ja perhe-elämän yhteensovittamisesta tuli, mikä on todella hyödyllistä. Voisin ehdottomasti käyttää vinkkejä siihen. Miten he suosittelevat ajanhallintaa? He ehdottavat aikataulun luomista, joka sisältää perheen ajan. Se on fiksu lähestymistapa. On tärkeää priorisoida perheen toimintaa. Täysin. Heillä on myös ideoita hauskoihin koulutustoimintoihin lapsille. Rakastan sitä. Lasten pitäminen mukana on niin tärkeää. Jaan sivuston kanssasi. Siinä on paljon arvokasta tietoa. Oppitunti 20. Taksin kiinniotto. Hei Anna, oletko valmis lähtemään? Kyllä, olen. Etsitään yhdessä taksi. Hieno idea. Miten täältä pyydetään taksia? Voimme käyttää sovellusta tai heiluttaa sitä kadulla. Käytän mieluummin sovellusta, se on yleensä nopeampaa ja kätevämpää. Hyvä valinta. Mitä sovellusta käytät yleensä? Tykkään käyttää Ridenautea. Se on käyttäjäystävällinen ja luotettava. Se kuulostaa täydelliseltä. Onko sinun luotava tili? Kyllä, mutta se on nopea asentaa vain muutamilla yksityiskohdilla. Mahtava. Aloitetaan, jotta emme hukkaa aikaa. Oikein. Avaan sovelluksen ja syötän määränpäämme. Hienoa. Voin tarkistaa taksin arvioidun saapumisajan. Kuulostaa hyvältä. Tämä tekee matkastamme paljon helpompaa. Oppitunti 20. Taloudelliset erot. Huomenta Anna, olen ajatellut maamme taloudellista eroa.
Se on merkittävä ongelma. Vaikka monet kansalaisistamme menestyvät, toiset epäilevät edistymisen lupausta. Täsmälleen. On turhauttavaa nähdä tällainen kuilu eri yhteisöjen välillä. Kyllä, ja jotkut ihmiset tuntevat olonsa jälkeenjääneeksi yleisestä kasvusta huolimatta. Mitä tämän asian ratkaisemiseksi mielestäsi voitaisiin tehdä? Tarvitsemme osallistavampia politiikkoja, jotka tukevat syrjäytyneitä ryhmiä. Ehdottomasti. Koulutus- ja työharjoitteluohjelmat voivat vaikuttaa asiaan. Samaa mieltä. Yksilöiden voimaannuttaminen on avainasemassa kuilun kuromisessa. On tärkeää varmistaa, että kaikilla on mahdollisuus hyödyntää mahdollisuuksia. Täysin. Meidän tulee puolustaa muutosta paikallishallinnossa. Kyllä. Jokainen ääni on tärkeä oikeudenmukaisemman yhteiskunnan luomisessa. Oppitunti 22. Budjetin analysointi. Hei Anna, oletko nähnyt uusimman budjettiraportin? Kyllä, minulla on. Se on melko yksityiskohtainen ja järjestetty. Olin vaikuttunut siitä, kuinka läpinäkyvä se on. Huomasitko koulutusta koskevat kohdat? Täysin. He osoittivat huomattavan summan kouluille ja ohjelmille. Se on hienoa nähdä. Koulutus on tulevaisuuden kasvun kannalta ratkaisevaa. Ehdottomasti. Pidin myös siitä, kuinka he sisälsivät rahoitusta yhteisöprojekteihin. Kyllä, yhteisöllinen osallistuminen on erittäin tärkeää. Mitä mieltä olit terveysbudjetista? Minusta se oli järkevää, etenkin mielenterveyspalveluihin keskittyen. Täsmälleen. Mielenterveyden tuki jää usein huomiotta budjettikeskusteluissa. Sen on aika saada ansaitsemansa huomio. Oliko sinulla huolenaiheita raportista? Huomasin, että jotkut alueet, kuten joukkoliikenne, vaikuttavat edelleen alirahoitettuja. Se on hyvä pointti. Liikenteen parantaminen voisi hyödyttää monia kansalaisia. Varmasti. Kaiken kaikkiaan se on mielestäni myönteinen askel eteenpäin. Oppitunti 23. Taiteen tutkiminen. Huomenta Anna, olen viime aikoina ajatellut taidettani. Maalaan pääasiassa maisemia ja asetelmia. Se kuulostaa kauniilta. Rakastan maisemien rauhallisuutta. Entä sinä? Nautin luonnon kauneuden vangitsemisesta, mutta haluan myös tutkia abstraktia taidetta. Abstrakti taide voi olla niin ilmeikäs. Oletko jo kokeillut? En vielä, mutta olen innoissani kokeilemaan värejä ja muotoja. Se on hieno idea. Kyse on tunteiden ilmaisemisesta taiteen avulla. Täsmälleen. Minusta olisi vapauttavaa irtautua perinteisistä muodoista. Täysin. Mikä inspiroi maisemiasi? Haen usein inspiraatiota matkoistani ja paikallisista puistoistani. Luonto on niin mahtava muusa. Haluaisin nähdä uudet abstraktit kappaleesi. Jaan ne ehdottomasti heti kun aloitan. Oppitunti 24. Markkinointistrategiat. Hei Anna, luin siitä, kuinka tehokkaat markkinointistrategiat voivat lisätä myyntiä ja asiakkaiden sitoutumista. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Mihin strategioihin olet törmännyt?
Yksi strategia on käyttää sosiaalisen median vaikuttajia tuotteiden mainostamiseen. Se voi herättää vilinää ja houkutella uusia asiakkaita. Täysin. Vaikuttajilla on voimakas ulottuvuus, ja heidän suosituksellaan voi olla suuri ero. Oletko nähnyt viime aikoina menestyneitä kampanjoita? Kyllä, huomasin kauneusbrändin, joka teki yhteistyötä suosittujen vaikuttajien kanssa. Heidän myyntinsä nousi pilviin kampanjan alkamisen jälkeen. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, kuinka älykkäät kumppanuudet voivat lisätä näkyvyyttä ja uskottavuutta. Mitä muuta löysit? Toinen tehokas tapa on tarjota rajoitetun ajan tarjouksia. Kiireellisyyden tunteen luominen voi kannustaa asiakkaita tekemään nopeita päätöksiä. Ehdottomasti. Ihmiset tuntevat usein pakkoa toimia, kun he ajattelevat, että mahdollisuus saattaa kadota. Se on älykäs taktiikka myynnin lisäämiseksi. Oikein. Lisäksi asiakkaiden sitouttaminen henkilökohtaisten sähköpostien avulla voi myös lisätä sitoutumista. Viestien räätälöiminen yksilöllisten mieltymysten mukaan saa heidät tuntemaan itsensä arvostetuiksi. Olen täysin samaa mieltä. Personointi auttaa rakentamaan yhteyttä brändin ja asiakkaan välille, mikä voi johtaa uskollisuuteen. Täsmälleen. Kyse on siitä, että asiakkaat tuntevat itsensä tärkeäksi. Myös kanta-asiakasohjelmat voivat olla loistava tapa palkita toistuvia asiakkaita. Se on totta. Pisteiden tai alennusten tarjoaminen tulevia ostoksia varten rohkaisee asiakkaita palaamaan takaisin. Se on win-win molemmille osapuolille. Varmasti. Uskon, että näiden strategioiden yhdistäminen voi luoda tehokkaan markkinointisuunnitelman, joka paitsi lisää myyntiä myös rakentaa vahvan asiakaskunnan. Oppitunti 25. Maksuvaihtoehdot. Huomenta, Anna. Olen miettinyt, kuinka joustavat maksuvaihtoehdot voivat vaikuttaa asiakkaiden päätöksiin. Entä osamaksut? Hei John, se on hyvä idea. Osamaksun tarjoaminen voi tuoda kalliimpia tuotteita asiakkaiden ulottuville. Täsmälleen. Sen avulla asiakkaat voivat budjetoida ostonsa paremmin, mikä tekee heistä todennäköisemmin ostoksensa. Mitä mieltä olette näiden maksujen määräajoista? Määräajat voivat luoda kiireen tunteen, mikä saattaa kannustaa asiakkaita sitoutumaan nopeammin. Niiden on kuitenkin oltava kohtuullisia, jotta ostajat eivät ylikuormittaisi. Täysin. Selkeiden ja hallittavissa olevien määräaikojen asettaminen on ratkaisevan tärkeää. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä kiireellisyyden ja mukavuuden välillä. Olen samaa mieltä. Muistutusten antaminen voi myös auttaa asiakkaita pitämään kirjaa maksuaikatauluistaan. Se osoittaa, että välität heidän kokemuksestaan. Se on fiksu lähestymistapa. Viestinnän avoimena pitäminen voi lisätä asiakastyytyväisyyttä ja luottamusta brändiin. Ehdottomasti. Kyse on siitä, että ostoprosessista tulee mahdollisimman sujuva ja läpinäkyvä. Oletko nähnyt jonkun brändin toteuttavan tämän onnistuneesti? Kyllä, tuntemani huonekaluliike tarjoaa osamaksusuunnitelmat, joissa on selkeät määräajat ja muistutukset, ja niiden myynti on kasvanut merkittävästi. Se on upeaa. Se on loistava esimerkki siitä, kuinka asiakkaiden tarpeiden ymmärtäminen voi johtaa parempiin liiketoimintatuloksiin. Täsmälleen. Mielestäni useamman yrityksen tulisi harkita joustavia maksuvaihtoehtoja houkutellakseen laajemman asiakaskunnan.